Hei! Te olettekin uusia. Uusia ollaan, mutta nuoria ei. Cindy Rintala. Helena. Seppo. Mehän tavattiinkin Amandassa, kun sä toit niitä esitteitä. Aivan! Sä olit niin vakuuttava, että me houkuteltiin pari ystävääkin mukaan. Mahtavaa. Cindy, hei. Hei. Kikola. No, onko kokemusta aiemmin lattareista? Ei niin minkäänlaista. Mä oon joskus kuussa! Mulla kyllä on kokemusta. Ja mä olen harrastanut myös jatstanssia ja siitäkin on varmasti tässä tosi paljon hyötyä. Mitä luulet? Pärjätäänkö me täällä? Aivan varmasti. Tää on alkeistunti ja tärkeintä on pitää hauskaa ja saada hikipintaa. No eiköhän se tuolla toiletissa kyrpät suussa onnistu. Hei, hyvinhän se menee. Heittäytykää vielä rytmin vietäväksi. Uskaltaiskohan sitä? Kokeillaan. Au, se oli varpas. Kyllä se oli sun jalka, joka on vittu läski, joka puukotti mua. Mun kyrpä se taas vähän lipsahtaa. Mun se reikä. Out! Nyt sä kyllä saa turpaa. Katsotaanko ne askeleet vielä uudestaan? Miten sä kuule mistään askelista on kysymys, vaan siitä, että toinen on niinku joku robotti? Ei, mutta tää on pelkkää takalistoa. Kankeutta. No väännetään vaikka paskat. Ullan asuu. Eiköhän tääkin ala tästä vähän eduskuntaan vetreytyä. Jatkakaa vaan harjoituksia. Kyllä se siitä lähtee. Montakohan litraa tässä vielä hikoillaan? Tää on rankka laji. Tappo melkein. No eikö sä tykkääkään? Tykkää. Isä on kyllä ihan oikeassa. Mulla ei oo kahvia kasseissa ja yhtään rytmitaju. Ei pidä paikkansa. Tule. En minä. Tule. Mene se auki! Huomaatko? Ei robotista tietoakaan. Siis mitä? Kattokaas mikä parraveitsi tuolla huiskii. Hyvä Ismo. Tehän veivasitte upeasti. No, kiitos, kiitos. Mä vaan seurasin Cindy peräsuoleen liikkeitä ja yritin sitä itse tehdä vähän perässä. Höpö. Sun mies on oikein luonnonlahjakkuus. Teidän kannattaa ehdottomasti satsata tähän tanssiharrastukseen. Joo. Ismo kyllä ylitti ihan kaikki odotukset. Mut hei, kiitos ihanasta tunnista ja nähdään taas ensi kerralla. Moikka! Moi. Moi. Cindy, hei. Kiitos vielä kerran. Tuli kuollut paskapöksy. Kiitos itsellesi. Kai me nähdään ensi viikolla. Jos mä näen mun kanssa, niin sen jälkeen sua ei tunnista edes äitis. Saas nähdä, onko huomenna selkäjumissa oli se tanssitunti semmoista ketkutusta. Luulis sinä kunnonkin nouseva. No aivan varmasti. Meikäläinen ostaa päräytti mulle ja Sallalle 3 kuukauden afrikkalainen ehkäisyn kurssi. Oho. Me ajateltiin Helenan kanssa kuukauden verran katsoa, että miltä se tuntuu. No niin, mäkin olisin halunnut, mutta eihän multa edes kysytty. Hiljaa! Tai muuten mä en vastaa seurauksista. No totta kai, mutta ehkä nyt olisi ollut syytä aloittaa vähän varovaisemmin, ettei sitten kyllästytä. Sindin kanssa ei ole olemassa sellaista pelkoa. Se nainen, se kuoli meidän kellarissa. Väärinpäin hevosen perseessä. On se kyllä aikamoinen pakkaus. Meikäläistä ihan hengästytti välillä, kun pelkästään katto sen tanssiliikkeitä. Ja arvaa, kun meikäläinen leikkaa sen torpson auki ja tutki sinne kusi keksejä. Ei mikään ihme, että hengästyttiin. Cindy on varmaan sangin hätkähdyttävä näky teidän miesten mielestä. Ihan vaan mun läski terska sen hevosen vitunsa. Ei mikään muu. Juu, kova tyttö tanssimaan, en mä sen ulkonäköä edes kattonut. Cha-cha-cha, YKK. Laitellaan pikku peli. Seiso. Cha-cha-cha, YKK. Sä löysit heti sisäisen tanssies, kun ei tarvinnut mun kanssa kompuroida. Ei, kun mä vaan runottaa sinne mun paskalle. Joi, vahinko. Älä valehtele. Sä tanssit tahalles mun kanssa huonosti. No niin mä teenkin. Nöyryttääkses mua? Nyt sä oot kyllä kohtuuton. Salla, mä vein sut takahuoneeseen pesäpallomailla. Tanssikursseille pelastaaksemme meidän isoäidille. Mulla ei oo mitään syytä nöyryyttää sua. Meidän avioliittoko on niin huonossa kunnossa, että sitä pitää yrittää pelastaa kaiken maailman pippaskonstein. Sä oot nettikiusaaja. Valitat ja iniset.
Ja mä yritän panna sua niin, että mä oon kohta kaksin kerroin kuollut keskiviikkona.